Okei. Sain Twistbeeltä Lyosin kasvoveden testattavaksi, eli tämä on yhteistyössä tehty. Tästä kasvovedestä sanotaan tosiaan, että tämä on superkosteuttava ja tarvittaessa sitä voi niinku 2 kertaa suihkuttaa, jos on erityisen kuivalta tuntuu iho. Ja mitäs tässä nyt sitten muuta oli? Eli tosiaan kosteuttaa, sisältää antioksidantteja. Ja voidaan tosiaan suoraan puhtaalle kasvoille suihkuttaa. Ja tosiaan kerrostetaan, jos ihosi on ekstra janoinen. Eli testataan tämäkin. Miltä näyttää? Täällä on lasia. Ja ihan söpön näköinen putkilo. Korkki on kuitenkin muovia. Ja ihan näppärän näköinen suihkemekanismi. Ja vähän muljutan ja testaan. Tuoksu on ainakin ihana. Ja todella kosteuttaa. Todella hyvä tuoksu. Tämä on aika semmoinen spa-tunnelma, mutta ei ole liian voimakas tuoksu. Tämä on tämmöinen niin kuin hienostunut. Ja mä luulen, että se tulee ihan näistä aineksista, mitä tässä nyt on. Tosi näppärä. Suikutan vielä. Ja tosiaan ei ärsytä ihoa eikä silmiä. En tiedä, mun mielestä tää on tosi hyvä. No, lasipullo, mutta se ei haittaa mitään. Ei mitään. Toimii.